No niin, morjesta. Hei, viime kerralla mä lupasin, että mentäisiin jonkin muuhun mappiin, mutta kaverin ja hyvän ystävän pyynnöstä, niin tehdään nyt video näistä B-tavaroistakin. Koska ollaan kuitenkin tehty A-saitin kamoista video, niin tehdään nyt saman tien B:n kamoista, niin ei tuu sitten, tai ei tarvi myöhemmin miettiä sitten tätä hommaa. Käydään yksitellen läpi nämä smoket ja tehdään tämmönen informatiivisempi video. Aloitetaan niitä smokeista, jotka ländää tonne vasemmalle puolelle tätä B-saittia. Eli smoke, joka coveraisi tämän alueen. CT-pelaajathan yleensä tuolla tai tää CTn puolella, niin tää auttaa erityisesti heitä vastaan. Ihan perinteinen linari tälle smokelle on, että mennään tähän kulmaan tässä näin. Sitten näette nämä pylpyrät tässä alhaalla. Tohon kolmannen ja toisen välikköön ja sitten hyppyheitto. Suosittelen painaamaan sen hyppyheiton, jos ette ole vieläkään sitä tehnyt, mutta se on erittäin suositeltavaa. Kyllähän se menee ilmankin sitä, mutta tulevaisuudessa myös helpottaa huomattavasti näiden linareiden heittämistä. Tämä smoke, joka yleensä ländää tähän, niin sehän ei ole missään nimessä täydellinen. Yleensä CT-pelaaja kriippaa tätä CT-puolen oikeaa seinää pitkin tänne näin, saattaa catchaa pelaajia tosta noin. Pitää ottaa se kuitenkin huomioon. Mä opetan myös smoken, joka tulee ländäämään tänne CT, tai syvemmälle tänne CT, niin se blokaa myös sitten vision vihollisilta täältä. Mutta joo, eli mennään tähän kulmaan, pylpyrät, 2 ja 3 väliin ja hyppyheitto. Ja se ländää sinne. No niin, mä näytän ton saman smoken, joka ländää tuohon vasemmalle puolelle tuota B-saittia, mutta se heitetään täältä lähempänä spawnia. Tän ideana, että smoke ländää nopeammin tonne saitille ja mahdollistaa esimerkiksi vaikka B-ryysiä paljon helpommin. Eli mennään tähän seinään kiinni, joka lähellä tuota spawnia, tohon nurkkaan kiinni. Näette ton ikkuna-aukon taas tuossa 2 pylvään välissä. Tähdätään vaikka tohon kohtaan. Se ei ole niin tarkkaa oikeastaan. Sä voit tähtää vähän tuohon keskemmälle tai sitten vähän tänne oikeammalle. Ja sitten hyppyheitto. Noin. Se ländää tonne saitille. Ja abouttia rallaa samaan kohtaan kuin se normaalista paikasta heitettävä, joka on täältä B-mainista, niin sehän ländää aika lailla samaan kohtaan. Jep. Mutta tää on paljon nopeampi tosiaan, kun se heitetään lähempänä tätä B-spawnia. Eli mennään tähän seinään kiinni, ikkuna-aukko, johonkin tohon kohtaan ja hyppyheitto. Ja sehän muuten ländää sinne, niin jes. Seuraavaksi mä näytän smoken, mikä peittää tämän temppelialueen. Smoken ideana on totta kai, jos täällä on esimerkiksi AVP, sehän näkee tonne maani aika selkeästi. Ja tää smoke on myös hyvä heittää, koska se hidastaa sitten vihollisten rotea, kun ne tulee täältä temppelistä. Heitetään se täältä B-mainilta, mennään tänne ylös. Tässä on tää tiilikasa siihen keskellä. Noin. Näette taas, tässä on tää oikein puolella ikkuna ja sen yläpuolella nämä pylpyrät. Tähdätään tuohon pylpyrän ylös ja normi heittää. Tuosta kamerasta taas näkee, että sehän ländää sinne, niin. Erittäin simppeli ja tehokas smoke. Jes, eli tässä on tää pylväs. Mennään tähän keskelle. Ikkunan yläpuolella, tai yläpuolella on nämä pylpyrät. Tohon toisen yläpuolelle. Ja se smokeet on. Jes, eli nyt kun osataan heittää smoke, joka ländää vasemmalle puolelle tulee saittiin, niin mä näytän, mitä heitetään se oikein puolemainen. Mennään tähän, tässä on tää ovi. Mennään keskelle ovea, lannapataan itsemme tämän oven keskelle. Pylpyrät jälleen kerran. Tässä on tää toinen pylpyrä. Mä tähtään yleensä, tää on oikeasti aika tarkkaa, että mihin sä tähtäät. Mä tähtään itse, että tässä on tää varjo ja sitten alkaa toi valosausa. Niin about tohon keskelle ja sit hyppyheitto. Ja se tulee ländäämään ton letken päälle. Noin. Ideana on se, että tää peittää tän koko alueen ja vihu yleensä saattaa hypätä tähän kivelle, mikä on tässä näin, mutta kuten huomaatte, niin tässä ei oo mitään. Tai sitä ei näe mitään, niin se peittää tosi hyvin tämän koko saitin. Ja sen takia me halutaan, että se smoke ländää tuohon letken päälle. Eli mennään tähän oven keskelle. Noin. Pylpyrät, kakkospylpyrä ja mä tähtään tuohon tai valosaan kohtaan tuossa ja hyppyheitto. Ja se tulee ländää tuohon letken päälle. Jos tää linare ei toimi sulla, sä voit kokeilla esimerkiksi heittää vähän tänne vasemmalle päin
monilla toimii myös se. Tai sitten säätää vähän, että missä kohtaa sulla osuu se just oikeaan kohtaan. Yes. Eli seuraavaksi katsotaan, miten smoketaan CT vähän syvemmin, joka ländäisi johonkin tähän kohtaan. Eli mennään tänne ylös taas. Aika lähelle samaa paikkaa, mistä heitetään se temppelismoke. Tässä on nämä seinät. Mennään tähän näin kiinni. Noin. Sitten tässä on taas tää ikkuna-aukko. Tää yläpuolella nämä pylpyrät. Kaikki nämä linarit tosiaan heitetään lähinnä näistä pylpyröistä, niin kannattaa muistaa mikä on mikäkin. Eli tässä on nämä 4, 3. ja 4. välikkö ja normiheitto. Yes. Se ländää tänne syvemmälle ja peittää tosiaan tän CT. Nyt se äijä, joka lurkkaa tätä oikeet seinää pitkin, se näkövisio, se on heikko. Tästä ei näe mitään. Ja toi smoke on hyvä peerappaa esimerkiksi vaikka tän Temppelin smoken kanssa. Itellähän on silleen paljon enemmän tilaa vaikuttaa tuossa B-saitilla kuin esimerkiksi tällä. Ja sitten vaikka smoke, joka ländää tähän. Jes, nyt mä näytän miten smoketaan konnu. Eli konnulla mä tarkoitan tätä tai taloa. Täällä on yleensä just pelaaja. Ja mä en opeta miten smoketaan täältä etupuolelta, joka helpottaa näitä vesipelaajia etenemään tonne päin, vaan mä opetan nyt vaan sen smoken, mikä ländää tänne sisälle ja peittää vihun kulmat täältä sisältä tonne saitille päin. Yes. Eli sama paikka itse asiassa, mistä heitetään tää nopee vasenpuoli saittismoke. Vasenpuoli saittismokehan oli tohon noin. Niin nyt kun heitetään se konnusmoke, niin tähdätäänkin tähän, mikä tää nyt on, torni tässä läheisyydessä. Mä kuvittelen tähän itselleni kolmion tähän näin, kuten huomaatte, tossa menee tommonen viiva, niin tossa menee tän kolmion niinku päähän about. Tohon noin. Ja hyppyheitto. Kuten huomaatte tosta kamerasta, niin sehän ländää tonne taloon aika hyvin. Mitä peittää sitten tosta edestä puolelta, että vihu ei näe tonne saitille. No niin, mä näytän vielä muutaman valon, mitä sä voit heittää nyt tässä smokeen yhteydessä. Mennään tähän paikkaan, kuvitellaan, että sä smokeet nyt sen temppelin, sitten heitetään nämä muutamat valot. Tässä on 2 vaihtoehtoa, mitä sä haluat tehdä. Esimerkiksi tää on tämmönen hyvä valo, joka tulee vähän tänne päin eteen. Eli tarkoituksena tässä on tää B-maini niin tänne ylös. Tässä menee tää palkki. Mä tähtään johonkin, tossa menee tommonen pieni haalee viiva. Tähtätään tuohon keskelle ja sit hyppyheitto. Ja se poppaa tuohon ylös tollattiin. Ja se kyllä blindaa sitten. Ei blindaa tosiaan sun tiimikavereita, joka on hyvä juttu. Sä voit just mennä tähän noin ja heittää ne 2 valoa tosta noin. Pair uppana tolleen. Noin. Se oli ensimmäinen. Vaihtoehtoisesti sä voit heittää ne valot vaikka taas näistä pylpyröistä. Täällä on nää 4, niin tähdätään tähän viimeiseen alareunaan ja tosta ihan normiheitolla. Menee saitille. Ja semi-tehokas kans. Faceista esimerkiksi heidän tähtipelaaja ja AVP-pelaaja Proky heittää tuota valoa. Tai ainakin heitti joskus. Niin ihan perusvalo. Tässä ei ole mitään kummallista. Ihan ok pituudella menee tonne saitille ja ei pitäisi blindaa sun tiimikavereita. Niin tästä on myös lisähyötyä tuossa Executessa. Jes, siinä oli about kaikki mitä mä halusin tänään näyttää teille. Aika perusmoket tohon ja CTC ja temppeli ehkä tonne konnuunkin. Ja sitten muutama helppo valo, joka lentää tuota yli. Totta kai vois katsoa kans molotovi vaikka tänne darkkiin ja miten esimerkiksi täältä konnektorista smoketaan temppeliä, mutta ne on sitten video erikseen. Tää oli ihan tämmönen perus utility-video, mitkä helpottaa ihan peruspelaajan arkea ränkissä kuin ränkissä. Joo. Katsotaan mitä keksitään seuraavaksi ja lupaan tällä kertaa, että katsotaan eri mappia seuraavalla kerralla. Yes.